Ei saa tulla nuolemaan naamasta. Sanna! Sinäkö se olit? Mikä on? Kiitti Sanna, kun herätit. En olisi itse älynyt tuota. Moro vaan kaikkia. Tervetuloa. Joulukalenterin 8. lukun pariin. Sori toi äsken. Oli pikkasen väsymystä. En oo kunnut kunnolla viime yötä. Mut kysymyksenhän meidän piti mennä. Mennäisin ottaa kännykkä esiin. Mikäs meillä olikaan? Paras komedia. Joo. Mä tiedän, että mikä tässä niinku... Otanko mä ensin hauskimman komedian mun mielestä, vaikka niinku paras komedia? Ne ois silleen niinku paras komedia, kysytään niin. Mulla se menee ehdottomasti yhteen elokuvaan. Tää elokuva on... Mikäs muukaan kuin omasta mielestään henkilökohtaisesti paras tänne kuin elokuva. Tohtori Outolempi, eli alkuperäiskielellä Dr. Strange Love. Mikä takia mä valitsen tän omasta mielestäni parhaimmaksi komediaksi on jotenkin se, että tässä on niinku kylmän sodan tilanne. Ja jotenkin tommosesta tilanteesta on onnistuttu saamaan niinku tosi hyvää komiikkaa. Siitä mä tykkään, että onnistuttu tekemään niinku tällainen hauska elokuva. Vaan niinku tällaisesta, kuten sanoin, kylmän sodan tilanne. Niin siitä jotenkin onnistuttu tehdä erittäin hauskaa komediaa. Ja tää on niinku samaan aikaan niinku erittäin hauska, mutta erittäin draaginenkin. Kuten sanottua, kylmä sota. Mä mainitsin sen jo kolmannen kerran. No kuitenkin tää on justiinsa silleen, että kun se elokuva loppuu, se vähän niinku näyttää se, että miten taas niinku kylmä sota olisi jotenkin niinku kariutunut. Jos olisi ollut vielä niinku jos nykyäänkin olisi niinku sama asetelma, mitä oli silloin 30-50 vuotta sitten. Eikä 60 vuotta sitten korjaa. Kun silloinhan tosiaan Yhdysvallat ja Venäjä, Neuvostoliitto tosiaan kävi tällaista kylmää sotaa. Jossa niin oli kilpailuna tosiaan kaksi suurvaltaa. Siis Yhdysvallat ja Neuvostoliitto. Joo, tää on silleen niin kuin, että tosi mielenkiintoinen, tosi hauska, että päänäyttelijä tässä sitä Peter Sellers, niin se näyttelee tän tohtori Outolemmen lisäksi, joka on tässä elokuvassa, niin näyttelee sen lisäksi kahta muuta roolia. Mä en muista nyt, mitkä ne roolit oli, mutta omasta mielestä oikeasti, niin jos Kubrickin parhaista pitää vielä valita, niin ehdottomasti niin tohtori Outolempi on se mun mielestä se paras Kubrickin elokuva. Erittäin hauska. Jos Kubrick olisi tehnyt muuten lisää muuten tällaisia niin mustan huumorin elokuvia, niin siitä olisi varmasti tullut, niin Kubrickista olisi varmasti tullut varmasti niin tämmönen mustan komedian mestari. Joo. Että sellaista, että hauska elokuva. Ja yksi mun suosikkielokuvista ehdottomasti. Suosittelen katsoa, jos ette ole kattonut. Ja sitten hauskimman komedian saa sama kuin mikä tuolla Doug Walkerilla on. Ja se on tässä tämmönen toimintakomedia nimeltään Hot Fuzz. Siis tää on oikeesti ihan törkeä hauska. Siis mä rakastan niinku brittihuumoria. Brittihuumori on jotenkin semmoista, että se on niinku brittihuumori onnistuu jotenkin melkein aina niinku kolahtaa meikäläiseen varsinkin. Niin Hot Fuzz osa niinku oliko se nyt Cornetto-trilogiaa, niin kyllä osa olla tosi hauska elokuva, siis muistaa ne läpät siinä, niin
Jos hauskin valitaan, niin se on Hot Fuzz, mut paras on tietenkin Tohtori Outolempi. Ja tota noin, sellaisia elokuvia. Tota noin, mitähän muutama voisi vielä sanoa Hot Fuzzista, että tota noin, kyllä silleen niinku, koska sillä oikeesti niinku nauraa niinku tosi paljon, että siinä on niin paljon jo sitä komiikkaa, että sille oikeesti niinku nauraa. Ja onhan tossa Outolemmessäkin tosi paljon komiikkaa myös, että sekin osaa olla niinku hauska. Mut samaan aikaan se osaa olla traaginen, ehkä sen takia se mulle menee niinku paremmaksi komedia-elokuvaksi kuin tota noin Hot Fuzz. Mut Hot Fuzz on tietenkin hauskempi kokemus, eli jos kiinnostaa joskus hauska mustalla huumorilla täytetty komedia, niin tota noin, Tohtori Outolempi. Mut jos tota noin, oikeasti haluat tosi hauskaa elokuvaa ja brittityyliin, niin sitten Hot Fuzz. Mut joo, eikä mulla muuta oo. Mä tajan varmaan vielä pikkasen aikaa nukkuu tässä, että tota noin, palaillaan sitten huomisen merkeissä asiaan, jotenka siis ei muuta kuin huomiseen asti. Moido. Ai.